No niin, moi vaan Jari taas täällä tosiaan, niin joo, tosiaan mä oon alikersantti Varto ja oon käynyt Parolannummella panssarivaunukomppaniassa aliupseerikoulu. Ylentynyt siellä alikersantiksi varusmiesaikana. Mulla on tuossa muutama noita kuntoisuusmerkkejä. Sitten on toi joukko-osasto merkki ja aliupseerikoulun risti on siinä. Valot vähän heijastelee. Joo, mulla ei ole tässä maastotakissa olkapoletteja, niin mä laitoin tuon taskun pieleen tuon joukko-osastomerkin. Merkintä on suomalainen armeijan maastopuku tämäkin tosiaan. Niin. Kyllä. Joo, panssarivaunun johtaja tosiaan on armeijan koulutukselta. Kyllä. Mulla on tämmöinen pyhänyrjän risti. Näitä myönnetään miehistölle ja aliupseereille. Lähempää katsottuna se on tommonen. Joo, kyllä. Joo. No tuossa, ja niin toi jäi esittelemättä. Mulla on tää tämmönen panssarivaunu komppanian merkki. Vaununjohtaja, kun vaunumiehiä. Ja mulla tietenkin on Suomen lippu, kansallisuustunnus ja panssarivaunu komppanian hiemerkki. Panssarivaunun miehen hiemerkki. Ja Suomen lippu. Panssarivaunu paretti ja sitten on tosiaan mustat nämä alikersantien parolannummen eli panssarivaunu laatat alikersantin natsoilla. Sitten on ampumamerkki ja marssimerkki, mitkä mä oon suorittanut armeijassa. Sitten on toi vaunumiehen kurssimerkki. Sitten on aliupseerikoulun merkki. Ja sitten on toi joukko-osastomerkki. Sitten on toi pyhänyrjön risti on tuossa. Ja sitten on toi Suomen lippu ja vaunumiehen ja merkki. Ja mä oon tosiaan kuljetusvaunu panssarivaunun johtaja. MTLP. Kyllä. Joo, eiköhän tässä pätkää tullut taas tosiaan, niin no niin, moi vaan tosiaan kaikille faneille ja tutuille, niin hei hei!